Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 14. päivä toukokuuta 2023. Ja tässä tulee Apa Doc. Täällä on melkoinen performanssi käynnissä. Kellot on 10 kahdeksan aamulla. Kuulette, pillit huutaa. Siellä on paljon lähtöjä ollut paloasemalta. Hanhet muuttavat tuossa takana äänekkäästi kaakattain. Mutta tämän päivän aihe on Jere Pöyhönen. Onneksi olkoon Jere Pöyhönen alias Kääriä. Hän tuli toiseksi Eurovisu, Eurovision laulukilpailuissa. Mä olen saanut valtavasti kritiikkiä läheisiltä täällä kotijoukoilta, kun olen sanonut, että en pidä kääriän esiintymisestä, enkä pidä kääriän musiikista. Kääriä Jere Pöyhönen saattaa noin normaalisti Jere Pöyhösenä olla mukava mies, mutta muusikkona en pidä. Eikä se johdu siitä, että olisi jollain lailla vanhan liiton mies, vaan siksi, että en pidä yksinkertaisesti Jere Pöyhösen musiikista. Enkä pidä hänen roolihahmonsa kääriän esiintymisestä kieli pitkällä turuilla ja toreilla. Mun täytyy sanoa, että ensinnäkin tämä koko Eurovisio käsite on jotenkin aika erikoinen tätä nykyään. Sehän oli aikanaan vielä, kun Marion Rung lauloi Tipitiitä, se oli laulukilpailu, siis laulukilpailu, joka kuultiin siellä esityksessä ja sitten sen esityksen jälkeen valittiin paras. Nyt rummutetaan kuukausia ennen kilpailua näitä kappaleita, eri maiden kappaleita ja suurin osa ihmisistä jo Ennen tätä kilpailua tekee valintansa. Eli tämä Eurovision kilpailu on jakautunut kahteen osaan, ennen kilpailuja tapahtuvaan kilpailuun ja sitten kilpailujen jälkeen tapahtuvaan kilpailuun. Ja Se varsinainen kilpailupäivän tapahtuma on vain sellainen toteamus sitten näistä ö, voittajista tietysti esiintyjillä on kanssa valtavat paineet siinä silloin, mutta kyllä se sija määräytyy aika paljon jo edellisinä viikkoina ennen tätä kilpailua. Muutenkin mä kritisoisin tätä Eurovisio-kilpailua. Sehän ei enää ole laulukilpailu, vaan se on tämmöinen performanssi, joka kostuu tanssitaiteesta, kostuu tietysti musiikista, kostuu Koreografioiden värisestä kilpailusta. Se koostuu myös tekoälyn värisestä kilpailusta. Paljon tehdään tätä valotaidetta siellä tekoälyllä. Se itse laulu on enää vain yksi osa tätä Eurovision laulukilpailua. Lisäksi Eurovision laulukilpailu on levinnyt muuallekin Euroopasta siinä ei mitään. Se on, siellä on Australia mukana, on Israeli ollut jo pitkään mukana. Eli se ei enää ole euroalueen kilpailu. Mä olen aivan vakuuttunut, että Eurovision kilpailuille, sanotaan nyt näille laulukilpailuille, on käymässä samoin kuin olympialaisille niitä vai, vaivaa mammuttitauti. Jo tänä päivänä monilla mailla yksinkertaisesti ei ole mahdollisuus järjestää kunnollisia kilpailuja sen takia, että tämä tekniikka ja kaikki nämä vaatimukset ovat kasvaneet niin isoiksi. Kamalaahan tässä nyt on sitten Suomelle se, että jos tulee Ruotsalaisille tupla. Ruotsihan voitti nuo kilpailut. Jos Ruotsi voittaa vielä MM-kisat, niin sitten kyllä Suomessa on maan suru, mutta eiköhän me siitäkin selvitä. Tänään muuten sitten on tuontitavaraa. Amerikasta meillä on äitien päivä. Onnea kaikille äideille. Te olette päivänne ansainneet. Ainakin nyt toivon, että mun läheiset, jotka mua on höykyttänyt, katselee tän filmin. Silti mä tiedän, ettei ne ymmärrä mun kantaa tässä asiassa. Mä en vaan voi sille mitään, että mä en kääriä musiikista enkä kääriän esiintymisestä tykkää. Ei voi mitään. Kiitos.